No niin, työpäivän jälkeen nyt torstaina lähdettiin sitten Kemoraa kohti, eli meidän ensimmäinen kisaviikonloppu tänä viikonloppuna täällä. Ja päästiin jo ajamaan nyt torstai-iltana niin muutama treeniveto tuossa, se oli vähän yllätyksenä. Mutta käytiin nyt ajamassa vehkeet sisään ja ukko sisään niin sanotusti, ja huomenna sitten täys treenipäivä, niin tästä tää taas lähtee. Huomenta. Miten nukut? Ihan hyvin. Heräsin jo kyllä 6 aikaa ensimmäisen kerran, mutta sitten semmosia pätkiä. Kai se sitten jännittää niin paljon ehdossa. No hyvä pohja oli eilen. Joo. Saa ajettua jo enimmät jännitykset poikki. Nyt on vähän hyvä sopi herreillä rauhassa ja sitten laittaa ajelemaan. No joo, treenipäivä tiedossa ja meillä on 6 tai 7 vettoa treeniä ja sitten kun ollaan treenit ajettu, niin 6 aikaa illalla alkaa aika-ajot ja ne olisi tarkoitus ajaa tänne, et silleen vähän poikkeava päivä viime vuodesta, että nyt ajetaan aika-ajot jo perjantain puolella. Kiinni! Ja sitten se ruppee sinne jykentämään. Ei se nyt ollut haittaa, se vaan nää ratissa tuttuu semmonen omituus. Joo. Mä katsonut nivelöt selvästi. Ei, ettei oo mitkään väliä vaan. Niin. No niin, nyt alkaa olla reenipäivä paketissa täällä Kemoralla. Ollaan semmonen 4-5 treenivettoa vetästy ja kuivalla kaikki vedot. Ollaan kokeiltu pieniä eri säätömuutoksia, mutta ei ole oikein saatu niinku isoja eroja nyt ainakaan aikaiseksi. Että auto tuntuu kyllä kaikin puolin hyvältä. Nyt sitten ilta vaikuttaa aika mielenkiintoiselta, että täällä nyt rupesi ripsimään vettä ja meillä on semmonen 1,5 tuntia aika-ajo. Niin katsotaan, että onko sadekeli aika-ajo vai päästäänkö kuivalla. Kumpikin käy.
Mahtavaa. Mikä tästä näkee nyt ne ajaa? Minä en tiedä. Mulla on No hyvä. Jollain. Piru, aika monen veto. Niin. Toiseksi kai minä tulin. En ole edelleenkään kyllä nähnyt niitä aikoja. 0,9 ykköstilasta. No ei. Seuraava 2 sekuntia perässä. Niin, että isolla erolla. Isolla erolla. Okei. Joten niin se oli nähtävissä kyllä tässä. Joo. Niinpä. Kyllä tää sadekeli, tää oli hyvä juttu. Ei siinä kyllä. Oli kyllä silti vielä liukasta aje. Tosi tarkkaan sai aje. Tuo varsinkin pääsuoralle kun lähetti, niin tuntui, että se perä on koko ajan irti. Ja tosi tarkkaan sai kaasun tässä olla. Haasteellista, mutta tosi hyvä lähtöpaikka huomassa. Ja näin lähtöliikkeellä. Takaisin 92 ja 7 oli kyllä, että tavallinen katsoin kyllä joku verran ennen kuin päästiin liikkeelle siinä Ressmanin toisesta, mutta nyt sitten saa koko toinen. Tämähän on niin ykköspaikalla. Kakkospaikalla meillä on niin kolmospaikalla. Kauden eka kisa takana, niin miltä se nyt näyttää? No ei, onhan positiivista, että vehkeet pelas, että ei mitään semmoisia ikäviä yllätyksiä. Tasainen hyvä suoritus. Kuski ajoi hyvin. Miltä se näytti mekaanikolle tuo eka kisa nyt? Hyvä, auto näytti pelaavan hyvin ja ei mitään vauhtia lisää palloa. Taktiikka toimi, eli lähöstä kärkeä. Mutta sitten kyllä Westman tuli niin kovalla vauhdilla sieltä ulkomutkasta pihalle, kun lähdettiin tulemaan takasuoraan takaisinpäin. Ja sieltä tuli sisälle ja meni ohi. Sen jälkeen ei kyllä enää sitten tullut mulle ohituspaikka. Että pikkusen on vielä Emeli nopeampi, ei ihan pysynyt mukana, mutta ollaan jo paljon lähempänä kuin viime vuonna. Että ei kyllä karannut niin kauas. Että positiivinen kisa. Nyt sitten 3. ruutu seuraavaan lähtee. Että pienestä jäi kiinni se, että olisi saanut toisen ruuvun tuohon seuraavaankin. Mutta siitä on hyvä lähteä. V8 Thunder, toinen lähtö, top 3. Luisolta pinta varmaan lämpisi, niin sitten siinä se ja sitten niin kuin sehän romahti sulla niin siinä puolessa välissä, niin näki ihan, että se nyt loppui kyyti. Kyllä.
silloin näkevät. Tuolla aina tuolla noppela ossuilla sä menit joku karku ja sitten tuossa tiukassa mukin se näki, kun sulla on perään muistakin niin, sain kiinni siinä. No, hyvä kisa. Joo, hyvä kisa. Nyt sitten on... Mikäs lähtöpaikka sulla on? Suuri kolmonen seuraava. Mä en tiedä. Minusta, niin kuin Jarkolla oli 2 minusta ja Joo, sulla oli on 3 ja mulla oli 4 minusta. No, ihan hyvin meni kumminkin, podiumi on podiumi, mutta kyllähän siinä kyyti olisi toiseksikin ollut aiemmin, mutta ei vaan mahtunut mistään ohi. Orti oli siinä eellä ja sillä petti rengas puolessa välissä, se selvästi hiastui sen kyyti. Sitten lähdin tekemään sitä ohitusta, mutta kyllä näki, että on miehellä kokemusta ja osasi lyödä linjat kiinni, niin ei vaan mahtunut mistään. Siinä Milla otti aika paljon kiinnikin Tähtisen kanssa siitä eroa nyt sitten, että se näytti vähän siltä, että Orti oli kyllä tulppana, vauhtia olisi varmaan ollut vielä enemmän. Joo, kyllä Orti oli tulppana, että kyllä vauhtia olisi ollut enemmän, että kyllä sitten Milla ja Jarkko ajoi ihan sen takia meidät kiinni, että Ortilla ei siinä eessä nyt kyyti riittänyt, mutta sen takia piti sitten lopussa ruveta vähän itsekin peittämään, että sieltä ei kukaan kuittaa Milla tai Tähtinen ohi. Ja vielä 1 veto. Joo, 1 veto vielä sitten ja siihen nyt sitten 4. lähtöruutu, että siihen Jarkko meni eturippiin toiseksi ja Orti 3. ja minä 4. Mutta se on sisälajissa, niin yrittää saada hyvää lähtöä ja siitä imussa sitten kärkeä. Ja saman tien kun lippu menee alas, päästetään porukat liikkeelle. Ja tasainen lähtö, hyvän lähdön ottaa siellä 9 numerolla Mikko Kivikki. Ja nyt sitten taidetaan Kivikki nousee jopa sen kakkospaikalle. Paikalle. Sitten taas hetki jäädä odottelemaan, minkälaisia ratkaisuja siellä suolenkillä tehdään. Felixin ja on tipahtanut nyt toisen pikkuisen. No niin, Kemoran kisa viikonloppu ajettu ja niin sanotusti 3/3, eli 3 kisaa lähtöä ja 3 podiumia. Ja tosi hyvä viikonloppu, iso piste olisi täältä kotiin. Ja pikkusen vielä pitää meidän parantaa, että voi haastaa Westmania sitten Ahvenistalla 2 viikon päästä.